Meikä olisi ihan osannut odottaa, että mä aloitan tätä videota sillä, että puhun havun noususta top 20. Puhutaan tällä videolla myös Elisa Masterista ylipäätään, miten siellä meni. Ja sit siellä on vähän rosterimuutoksia niin taas varmistunut, koska miksei. Mutta mehän starttaillaan Elisa Masters Espoosta, joka sai päätöksensä oikein mukavasti meni eventti. Ennen kaikkea sitten jäi mulle mieleen, ehkä monille jäi mieleen toi lauantai semifinaalipäivä, kun nähtiin, nähtiin NC pelaamassa, nähtiin Havu pelaamassa, me saatiin kaksi aika mielenkiintoista semifinaalia. Harmittavasti ne molemmat meni. Meni ehkä sitten suomalaisen silmästä väärään suuntaan, mutta kuitenkin hyvä, hyvä CS nähtiin ja sunnuntai oli viihdyttävä matsi Furia ja Apexin välillä. Ja Furia sitten nosteli pokaaliin Suomessa jälleen kerran. Ja siisti oli nähdä kyllä Fallen, Fallen Keiserato ja kumppanit pitkä aikaa voittamasti jotain, jotain, merkittävää. Navki sitten turnaksi MVP, mutta olihan toi lauantai kova. Ja ylipäätään toi alkuviikko oli semmonen, että kyllä si piti silmiä hieroa aika paljon, kun katseli tota havun meininkiä. Jos joltain jää siis, jäi siis näkemättä, niin havuhan voitti ensimmäisen Best NC vastaan 13.6. Toki tässä Jeesas, siellä oli, oli tiimi vastassa, jolla oli IGL muuttunut, niin se, se, vaikutti paljon, mutta silti havu iski silloin, kun oli paikka, ja ehkä mä jopa sanoin, että vakuuttavampi näistä kahdesta voitosta, jotka havu otti, niin Gamer Legionin kaataminen best of kolmosessa lanilla, kuitenkin maailman rank 12 siinä kaatun ja no tämmöiset voitothan nostaa tota hltv rankingiin isosti, oli, oli hyvä peli, peli, kaikilta, overpassi meni, meni heikosti, mutta, mutta nämä kaksi muuta, niin hyvää pelaamista. Tuossa, kun statseja katellaan, niin ei, ei ollut silleen, että joku olisi ihan täysin havulta dominoinut, vaan kaikki kanto näissä matseissa. Mm, sitten jos vielä katsotaan, miten havun matka loppui, niin se oli just siellä on, areena pelissä. Ylipäätään oli upeita nähdä havu areena pelissä, mutta se päättyi tähän e Eko kartta, Mira, furia matsiin Eka kartta Mirage. Furia karttapikki oli niinku hyvää meininkiä. Yleisö oli ihan haltioissa. Havu johti jossain vaiheessa 4-3 ja siinä vaiheessa näytti aika mukavalta. Mutta sitten Havu hävisi hävis liikaa olisiko hävinnyt kolme semmoista kierrosta, kun Furial oli tyyli yksi AK, yksi Galil ja kolme tekkiä, niin ton, ton, tyylisille ostolle ne hävisi vaan liikaa. Ja sitten Nuke nyt jäi, jäi tyngäksi, kun siinä Furia vaan kunnolla epäkunnioitti havu puski aulaa koko ajan ja ei vaan antanut havulle mitään tilaa, niin tää, tää semifinaali jäi, jäi vähän harmittavan lyhyeksi, mutta nonetheless aivan valtava turnaus havulta. Ja siis... Se, se näkyy. Tää oli tosi tää Havu BTS video, tää kannattaa käydä kattomassa, jos Kans. ette ole kattoneet, niin oli... Oli, oli, hyvää meininkiä. Ja Slopia siellä, Airax piti, piti <laughs> henkeä yllä. Niin se sun Paskoja pelityksi pelityksiä tulee, joku saattaa kärähtää selkä, niin ei ole vittu mitään merkitystä. Me voidaan jauhaa niistä jälkikäteen, kun on vaan vittu oikeasti. Ja sama juttu myös, mitä puhuttiin tuossa ennen Että vittu, jos se niin ku, tulee niitä ku, ku, ku siis kustuja tilanteita, niin mä haluan, että se kommi on tällaista instana. Just tätä tossa toss video paljon kuulikin, että jotenkin ne löysi tommosen yhteisen sävelle, mitä sitten onlineissa ei ole löytynyt tosi mielenkiintoista tässä nyt on nähdä, että miten, miten havu tulee kulkea tämän jälkeen. Rank 20, sehän tarkoittaa siitä automaattisesti, että, että se sä, sä, nouset, maailmankartalle. maailman kartalle. Et turnausjärjestäjät, kun katselee tätä listaa, niin hetkonen, Havu 20, no kutsutaanpas ne. Toi on muuten läppä, plus 107, ennen näkemätön kyllä tuommoinen, plus 107 rankingsia nousu yhdessä viikossa. Ja mitäs Havu on tällä hetkellä parvi kuin Heroic, Havu on tällä hetkellä parempi kuin NIP, joten mä, mä, mä oon ihan tyytyväinen tähän. Mä, mä oon tyytyväinen tähän, ehkä, ehkä teki ootte. Mutta sitten se, että onko tää toistettavissa, tää havun, havun hyvä Elisa Masters-turnaus? Mä en tiedä. Tässä oli paljon juttuja, jotka vaan niinku meni just kohille. Just toi Eka Beston 1, niin se sattuu olemaan ole kiva, että siellä oli haavottunut ensin vastassa. Siinä BO 3, niin ei siinä, siinä ei oikeastaan tarvi mitään tekosyytä Gamer Legionille kohdalla kaivaa, vaan Havu olisi oli parempi ehkä mä en sille ihan liikaa lähde keuliin kuitenkaan tämän matsin jälkeen. Me nähtiin, tai tämän turnauksen jälkeen, me nähtiin kaksi hyvää ottelua havulta. Siis loistavaa, yes totta kai, mahtavaa. Nautitaan tästä Suomessa ja on taas, on tuolla kartalla mm, rank, rankingeissäkin. Mutta joo, mä, mä en tiedä, onko tosiaan toistettavissa, että löytä, löytääkö tässä nyt joku uuden hengen, kun hei nyt meni laneilla hyvin, me nähtiin, että me voidaan pärjätä, jos kaikki vaan uskoo siihen, siihen juttuun. En tiedä, en tiedä. Ja onko toi, toi Rank 20 nyt silleen havulle se sijainti, sijoitus, mihin ne kuuluu, niin en tiiä. Se pitää vielä näyttää tästä eteenpäin. Ja havun kannalta harmittavasti se on vähän ehkä vaikea näyttää ainakaan hetkeen, koska loppuvuodesta ei taida olla mitään turnauksia niilläkään. Että vaikka periaatteessa toi Rank 20 edes saattaa sen, että pitäisi saada näitä turnauskutsuja, mutta ei tässä loppuvuodessa oikein ole enää mihin mitä turnauksia mihin ne ehtis kutsua saada, niin kyllä se taitaa mennä kuitenkin tuohon ensi vuoden alulle ja major sykliin, missä sitten havu saa taas näyttää, mutta kyllä tuossa tulee varmasti isoasti itseluottamusta ja, ja tota, oli, oli kyllä ikimuistoinen viikko kaiken kaikkiaan ton, ton, havun unelman runin myötä. Sitten niin kuin sanoin, niin pari muuta uutis tarinaa täältä. Ja tämä on, joka vähän lii liittyykin Elisa Masters Espooseen, että mehän toivottiin, että Elisa Masters Espoossa saadaan se turnaus, kun... tai niin mä ainakin toivon, ehkä, en mä voi tehdä puolesta puhua, mä toivon sille, että kyllä tää on, tää, on niinku Maussille pedattu turnaus, niillä on, niillä ränkki, kun ne tulee tähän, tähän tota, turnaukseen, en se oo tehnyt muutoksia, niin Maussilla hyvä paikka nostaa pokaaliin, mutta ei, ei, me todellakaan missään nähty sitä Maussia, mitä me oltais haluttu nähdä, nehän hädin tuskin voitti tämän complexity ja Tää oli loistava comeback Infernossa, siis ihan uskomaton, Mä en olisi en todellakaan, en todellakaan uskonut tuossa 11.3 vaiheessa, että Maussi tulee vielä areenaa pelaamaan. Se oli, se oli kyllä jokseikin tyydyttävää nyt, että impat saatiin sinne lavalle, mutta furia vastaan, en mä tiedä. Tää ei ollut Maussi, tää ei ole Maussi, kun tuossa katsoo Frozenin statseja tässä areena pelissä 0.76. Ei se ole ikinä pelannut noin huonosti. Ja jos mennään kattelee Frozenin eventtejä, niin onko se ikinä pelannut näin huonoa eventtiä kuin täällä Elisa Masters Espoossa? No, kattokaa tätä. Vihreitä, vihreitä vihreitä, no tuossa on pari tuommoista harmaata, mutta nekin on lähellä ykkösen reitingiä. Okei, Katovitsessa Katowicessa 2021 on pelannut huonommin kuin täällä, mutta siis melkein huono turnaus, minkä Frozen on ikinä pelannut, ja siis syy jälkikäteen aika selkeä. Facein kanssa varmasti ollut neuvottelut pitkällä, Frozen on tiennyt, että on, tulee muuttaa, muuttaa tuota rosteria, ei nyt sitten saanut itsestään sitä tähti Frozen irti, mitä me usein nähdään. Ja se on se takia, että ajatukset oli jo, oli jo faceissa, näin mä ainakin usko. Öö, tässä oli, tätä ei voi sattumaksi sanoa. Niin tota, maussi tulee muuttumaan, mm, ja face sainaa tosta Frozenin. Ylipäätään aika erikoinen, koska me ei tiedetä vieläkään, miten katsoo facein tarina tulee olemaan, että nehän, kun ne on saman emoyhtiön alla kuin kompleksti, niin ne ei voi kummatkin olla olemassa samaan aikaan. jotain tulee tapahtua jommalle kummalle kompleksille tai faceille. Mä, lu mä, luulen, että toi feissi tullaan. Pakko se on kai silleen, että joku tulee ja, ja, ostaa sen koko viisi, kun mä en oikein tiedä. Tosi, tosi mielenkiintoinen seuraa, mitä tälle feisille ylipäätään tapahtuu. Mutta siis, onhan tää täsmähankinta faceiltä et Frozen tulee Twistin tilalle ja Face jatkaa siitä, mihin ne jäi, että pystyy olemaan vieläkin maailman paras joukkue. Mutta mitä Mausille jää käteen, niin aika harmittava paikka. Aika harmittava paikka, koska mä sanoin, että jos, jos Maussi saanut jatkaa tällä viisikolla, niin ne on nyt rank kolmonen, ja mä uskon, että ne olisi pystynyt olemaan tuossa top kolmosessa tosi pitkään. Nämä kaikki pelaajat oli nuoria, mä luulen, senkin takia, no siis on vieläkin nuoria, mutta mä luulen, että senkin takia ne olisi voinut olla Siis oikeesti, valehtelematta varmaan ainakin kaksi vuotta tämän tasoinen joukkue, mutta tämmöistä jo se on elämä on tätä, ja Maussi on vieläkin jokseenkin tämmönen farmin joukkue feisille. Ja tässä niin kuin nähdään, niin Maussi tulee käyttää sitten Brollania tuolla ää, vuoden vikassa isossa turnauksessa päästi maailman finaaleissa. Tämä ei hetkauta eka kovin isosti, mutta jos tähän hype haluaa lähteä, niin kun mä jokseenkin aion lähtee, niin Brollan sopii Mausin profiili hyvin, se on nuori, muovattavissa, 21-vuotias, ja siis edelleen kun mennä brolla, niin statseja ja mieti, miten se on pelannut, niin okei, tämä vuosi on ollut vähän huono, mutta mut si siitä taaksepäin, niin on oikeasti, se on aika kova pelaaja, ja se on pelannut nipissä, ja me tiedetään, minkälainen organisaatio nippi on, se on se on niinku kuin täynnä, sen voi kertoa Aleksikin. Se, se ei ole välttämättä se ympäristö, missä kukaan näyttäisi menestyvä. Me, kertokaa paljon joku pelaaja, joka on pelannut tässä viimeiseen muutamaan vuoteen nipissä ne parhaat pelinsä. Semmoisia ei oikeastaan ole. Tuntuu, että kaikki, kaikki, kaikki tota, heikkenee, kun ne pelaa nipissä. Kaikilla on ne huonoimmat. Ne kaikki <laughs> on se uran joku harmittava puolivuotinen tai kaksivuotinen, mikä se onkaan, että ai vitsi, joo, niin se kun mä pelasin nipis, ei muistella sitä. Niin kyllä mä uskon, että Brollan voi todellakin olla paljon paremman näköinen maussissa. Et se, on eka, se on eka, tota, testillä tuolla maailman finaaleissa, mutta kyllä, mä, kyllä mulla on vahva usko siihen, että Brollanista maussi voi muovata ihan semmoisen kelpo pelaajan. Mutta tämä viimeinen on, on, aika kiintosa kanssa, eli G2-valimentaja Svani aikoo jättää päävalmentajan pestiin g 2 siis on maailman finaalin jälkeen. Joo, ja kuka katsoi mun edellisen video? Voisiko Savista tulla g 2 valmentaja? Mä luulen, että vois. Ja jätetään tähän tämä video. Kiitos paljon kun katoitte ja ää, jatketaan seuraavaan. Moro!